Joo, Kalevi Nurmela Kokkolasta, hyvää päivää. Nyt tämä lottohomma, niin tämähän meni aivan pilalle. Aivan pilalle. Se oli semmoista lässytystä ja reklaamia ja vaikka mitä ja hyväneen aika. Niin mitä siellä näitä laulajia tekee? Kyllähän näiden naama joka lehdessä ja joka ohjelmassa ne hyppiä on ja milloin ne on missä kiertuessa. Mitä ne on nyt taas tehnyt? Niin mitä helkkari meidän kuuluu näistä niin lottoarvonta. Sitten ollaan virallinen niin kuin Ylellä nyt oli, mutta siinäkin oli kaiken maailman jokeri, sarvipäitä ne on, mutta ne onneksi poistu pian, niin ällöttäviä. Siinä ei tarvitse vain ne numerot tulla ja arvotaan. Ja sitten vielä sotkua oli tässä, että se sanoo suomeksi ja samaan ruotsin numeron. Lukee ensin suomeksi ja sitten tällä väärällä paskakielellä. Joo, ja sitten liian myöhäisen ajankohtaankin. Että kyllä tässä lotossa on, siinä olisi uudistamista sen takia, että niin kaikki omakustannushintaa, jotka lottua köyhät ihmiset yrittää paremmalle oksalle päästä, niin köyhäthän sitä lottua, ei rikkaat lottua, niin kaikki jaettaisiin ihmisille voittoina takaisin urheilulle ja tieteelle, tälle korruptoituneelle urheilulle ja tieteelle ja taiteelle, näille rikkaille paskan tärkeissä oopperoille, niin ei niille hammakko itse rahansa. Tämä on, niin sitten kehotaan sanoa, että voittorahoilla. Nämähän ryöstetään köyhältä kansalta, ryöstetään kulttuuriministeri, ryöstää lottoilta, jotka yrittäistä saisi vähäkään jotakin onnellisuutta ja saisi lottovoitto, mutta sitten nämä pienet lotokki, niin mitä niillä tulee, joku 4 oikein 9 euroa ja 3 ja lisää euro, niin tämähän on ihmisten pilikkaamista. Ihmisille se kuuluu, se on köyhien ihmisten lottajien rahaa.